Hirviä epätasasta. Meidän ravuri. Niin. Aika lailla tuulee. Tossa on just se mutka, missä meikäläinen tippu kyytistä. Tässä näin. Kun on iso nainen, niin luulakseni tuli mahtava perseenkelin kuva. Ja tässä me mennään. Tiedetään. Kaverukset. Menkääpä eteenpäin, niin mä tuolla. Älä niin kovasti. Niin joo, kun se ei mee. Mun pitää mennä. Näin. Tässä taas tulee lunta. Käännytäänkö vielä kertaan? Tuu! Virkku! Oho! Tuli videolle. Tule! Hyvä, tänne näin. Tuu! Tuu! Tuu mamman perässä, tuu! Tuu! Hyvä! On kyllä aika tämän jälkeen meille kyllä ruoka maistuu. Täytyy kyllä sanoa, että horseen haalarit on lämpimät. Noikka on murun päällä. Istuu peffastakin ihanasti. No niin, sievästi, älä kovasti. Tuuhan tänne, tuu. Tuu tänne, mamma mennä. Tässä meillä on ravuriala, kun ei mene minnekään ennen kuin mamma menee eellä. Pitääkö mun lähteä juoksemaan sinne radalle? Voi olla, että kilot vähän karisis. Niin, tule. Tuu. Mammalla on silikonikeelit tuolla pohjallisissa, niin edes vähän pystyy kävelemään. No niin. Onko mä hangessa kohta? Tossa on mun muru. Höhöhö.